on Katariina Lausto, Rovaniemeltä kotoisin, ja tämä on mun kolmas missio. Joo, Katrin Selon. Min rolle här är att dela ett sånt, som på engelska, ett specialized police team. Jag heter Lisbeth och jag sitter i Force Headquarter i Minusma i Bamako i Mali. Minun mielestä sillä on iso merkitys, että rauhanturvaoperaatioissa on myös naisia. 50% av jordbefolkningen är kvinnor och då är det självklart viktigt att ni är med här. Paikalliset naiset, kun ne näkee naisrauhanturvaajia tai tarkkailijoita alueella, niin se voi myös luoda heille semmoisen ajatuksen, että naisenakin voi päästä eteenpäin työelämässä tai voi menestyä. Että se voi myös luoda heille semmoista hyvää ja positiivista uskoa. Lite mer ute i sektorerna, där kan man säga att det är riktigt viktigt för oss, fordi lige præcis i Mali, med den fredsbevarende indsats vi är i gang i hernede, der er der altså rigtig mange kvinder derude, som ikke har lyst til at tale med mænd. Og det betyder, at hvis ikke der er kvinder på jorden derude til at tage den dialog med kvinder og børn, så udelukker man faktisk halvdelen af Malis befolkning fra den fredsproces, vi har gang i. Over hele verden, men i hvert fald her, så har vi en helt unik rolle som kvinder, eller en mulighed til at få information på en helt anden måde, som en mand ikke ville kunne få. Se, että on naisia rauhanturvaoperaatioissa, se tuo tietynlaista balanssia myös siihen meidän keskinäiseen työyhteisöön. Ja siksi koen sen tosi isona etuna, että meitä on täällä myös. Ja tuolla kun ollaan partioitu, niin ollaan saatu hymyilyjä ja ihmiset vilkuttaa ja on tosi niin kuin otettuja siitä, että naisia on myös niin kuin tiimeissä. Man ska absolut inte tänka, että man on sämre förutsättningar för att man är kvinna. Kannustaisin ihan oikeasti kaikkia naisia miettimään tätä myös hyvänä vaihtoehtona. Nämä on upeita vuosia. Täältä saa hyviä kokemuksia. Täällä oppii sekä itsestään että muista kansallisuuksista paljon. Oppii kulttuureista paljon. Jag tänkte kanske på förhållande att det måste vara en speciell typ och sånt för att vara med i en, det hörs lite sån flott ut någon fredsvårdsstyrka och det är det man. Men det är behov för alla typer kvinnor. Nämä reissut jättää jäljen positiivisella tavalla. Ja, en hobby och en kan vara med och göra en forskel, själv om en förstår att den är en väldigt liten dricka i en stor organisation. Näistä selviää ja nämä on oikeasti hyvä vaihtoehto. Perehtykää, kysykää, keskustelkaa, kokeilkaa. Det är ingenting som jag